Mä aloitan video. Mennään ajamaan pyörää. Talvikausi pyöräily alkaa. Ja Broidi vaan keuli. Mä laitan tän valon. Kakkaa! Vili, venaa! Ei hitsi, näissä on loppu akku. Onks näillä loppu akku? Ei. Tää kiiltää vielä. Noniin. Lähdetään nyt ajamaan. Mä oon jopo. Ei kun banaanisuosikilla. Ei oo jopo vaan baanasuosikki. Tossa on tommonen pöydä. Noi vitsi. Uhu. Mennäänkö vaan? Mikä gloid? Venä. Vili, kato! Mä oon täällä pöydän päällä. Mä oon tarakkapuu pöydän päällä. Vili, kato! Kattakaa, mä oon täällä pöydän päällä. Ei vitsi!